oli tämmösen R5 Evo 2 kohdan sitten, kun oliko vuokras. Sain laukkaan korkeen. Tämä lauta mä nautisin, vaikka aika ei mikään kovin kummonen ollut, mutta ykkösen, mutta tosi kiva ajaa. Ja kun ei siitä tarvii arvotella paljon. No kyllä, mä nyt onko vähän jo ajan tähän ajan. Niin. Paljon takki, mutta eikä me päästä ulos täältä. Ei me päästä ulos. Molemmat ovenkahvat jäi kätteen. Soitit sä huoltoon? Mitä? Soitit sä huoltoon? Se jäi jo ennen lähtöä toi toinen. Mä sanoisin Mikalille. Me tietää sen. Mitä? Me tietää sen. Joo. Mä voin soittaa sen. Ei tarvitse. Pistetään tauon. On tää ikkunatauki. On ikkunata pieni hetki. On yksi. Mitä? Jonna päätetään poikin. Mitä sä nyt teit?